Joo, olen Antti Koski, Voasin perustajaporukkaa ja sillä tiellä ollaan, että tulin aluksi luottamushenkilönä, mutta sitten kutsuvat minut toimitusjohtajaksi, jossa virassa taisin olla vuodesta 1972 vuoteen 1998, 25 vuotta. 60-luvun lopullahan tehtiin maassa paljon yhteiskunnallisia uudistuksia. Voisi sanoa, että asuntotilanne maassa oli melko vaikea, koska opiskelijapaikkoja, yliopistoja perustettiin nyt sitten Helsingin ja Turun lisäksi myös kaikkiin maakuntiin tai voisiko sanoa lääneihin siihen aikaan. Ja Vaasa pääsi sitten siihen mukaan, että perustettiin Vaasan kauppakorkeakoulu, josta sitten on kehittynyt yliopisto. Minun aikanani päätettiin, että ruvetaan vakavasti kehittämään asuntoasioita ja päätettiin perustaa yhteinen opiskelija-asunto-organisaatio. Ei erillisiä kauppakorkean opiskelijoille näin, mutta haluttiin solidaarisesti kaikille opiskelijoille saada sama mahdollisuus päästä mukaan asumaan näissä asunnoissa. Hallintomalliksi valittiin sitten säätiö. Säätiön perustamisen pääomia opiskelijajärjestöt taisi antaa 2500 markkaa ja kaupunki antoi taisi olla 7500 markkaa, tai en lukujen tarkkaan muista. Ja sitten kaupunki antoi hieman takauksia. Mutta tällä muodollisella pienellä pääomalla saatiin iso aparaatti liikkeelle. Että tämä oli olennaista, että saatiin tämä systemaattinen rakentaminen liikkeelle. Mutta tiedettiin, että joka syksy kaupunkiin muutti uusia opiskelijoita, monta sataa. Ja heitä varten ei ollut yleistä asuntorakentamista juurikaan varaudut, mutta aina oli se pula syksyllä. Eli nyt sitten saatiin järjestelmällinen rakentaminen käyntiin niin, että tehtiin kohde, joka valmistui aina mukavasti elokuun alkuun, jolloin sitten uusi opiskelijapolvi sai siitä tarvittavat asunnot, tai ainakin tietyn osan. Alkuaikojen toimintoja, mitä meillä oli, joka oli tärkeää, joka ei ollut pelkästään asuntojen tekemistä, vaan sitten muutakin opintososiaalista toimintaa. Vaasassa otettiin malliksi enemmän tällainen saksalais-norjalaistyyppinen organisaatio, jossa opiskelijoille tarjotaan asuntojen lisäksi myös ruokapalveluja. Näin ollen VOAS otti tehtäväksi käynnistää päiväkotitoiminnan opiskelijaperheille. Villityksessä oli päiväkoti ja siihen liittyi myös liikuntatilat, joita toteutettiin Palosaarelle ja Olympiakortteliin. Eli siellä on sisäliikuntatilat ja kuntosalitoiminta ja sauna kuului tähän pakettiin. Mielenkiintoista on myös tähän kesähotellitoimintaan liittyy tietysti tämä Teklassa oleva ennen meitä tullut kahvilatoiminta, joka siinä oli. VOAS otti sen haltuunsa ja rupesi pyörittämään kahvilatoimintaa, ruokailutoimintaa. Ja miten ollakaan, niin siellä sai oluttakin ja A-oikeudet tietysti. Tämä toiminnan laajentuminen oli aika tyypillistä alkuvuosina. Eli mä oon Jorma Vehkaperä ja aloitin säätiön toimitusjohtajana vuoden 1999 alussa ja jäin pois sitten 2019 kesäkuun alussa ja koko sen ajan toimitusjohtajana siinä. No talous saatiin kuntoon, että mähän olin yli 20 vuotta siinä hommassa ja vielä tuossa loppuvaiheissa me myytiin paljon kiinteistöjä, jotka sijaitsivat tuolla esikaupunkialueella, koska ei kukaan halunnut sinne. Ja pyrittiin keskittämään toimintaa Palosaarelle ja keskustaan, että se oli niin kuin se kaikista tärkein tehtävä. Toimintaympäristö oli todella haastava, eli säätiö oli konkurssin partaalla, me jouduttiin irtisanomaan henkilökuntaa, jouduttiin tekemään muitakin ikäviä leikkauksia, jouduttiin myymään kiinteistöjä ja sitten me myytiin pois osuudet kaikista semmoista yhtiöistä, mitkä ei palvelu säätiön suoraa tarkoitusta. Muun muassa meillä oli 2 yhtiötä Virossa, jotka ei nyt hirveästi auta opiskelija-asumista Vaasassa. Yksi oli silloin jo, eli solut ei enää silloin käynyt kaupaksi. Me tehtiin suuria muutoksia, eli me tehtiin 5 vuoden aikana 250 yksiötä soluasunnoista
Ja sitten me myytiin niitä kiinteistöjä, missä oli paljon soluasuntoja ja edelleen sehän on jatkunut samanlaisena. Saatiin niin kuin väkisin houkuteltua joku tuonne esikaupunkialueelle, missä oli näitä soluasuntoja, mutta että kaikki halusi Palosaarelle tai mieluummin vielä keskustaan. Et soluasuminen oli kirosana jo silloin ja säätiön asunnoistahan suurin osa oli nimenomaan soluasuntoja. Siinä tehtiin iso työ, että saatiin muutettua niitä yksiöiksi ja pienemmiksi asunnoiksi myöskin. Joo, olen Marko Ylimäki ja toiminut vuosilla toimitusjohtajana huhtikuun alusta 19. Kyllähän opiskelija-asuminen on lähentynyt tosi paljon niin kuin tavallista asumista, jos näin voi puhua. Eli vaatimukset on lähes samat kuin muilla nuorilla. Ei puhuta enää pelkästään soluista tai opiskelijabokseista, vaan yksiöitä, niitä opiskelijat haluaa. No, opiskelija-asuminen on tietynlaista projektiluontoista asumista. Eli Suomessa on noin 70 000 asuntopaikkaa noin 20 säätiöllä. Keskimääräinen asumisaika opiskelija-asumisessa on noin 1,6 vuotta. Eli mekin vuosilla Vaasassa tehdään noin 2000 vuokrasopimusta joka vuosi. Kyllä se yksiö on niin kuin vankka standardi, että ehkä sitten yksiöiden sisällä priorisoidaan enemmän noin 34 asuntoja. Sellaiset ihan pienet yksiöt, mitä Vuos onneksi ei ole rakentanut, niin on kuullut, että niiden kysyntä on vähän heikompaa kuin tämmöisten normaalikokoisten yksiöiden. Kyllä me halutaan tehdä yhteisöllisyydestä vahva myyntiargumentti säätiölle. Ja tätä me tullaan tekemään niin kuin uusien kohteiden suunnittelussa osallistamalla meidän asukkaita suunnitteluun. Ja ehkä pieni pala tulevaisuudesta meillä on ollut jo vuoden käytössä, eli säätiöllä on ollut tämmöinen opiskelijoiden käytössä ollut yhteiskäyttöauto, joka yllätti meidän kyllä kysynnällään ja viimekin kuussa niin opiskelijat käyttivät sitä noin 150 tuntia. Koronan tullessa ja opiskelijoiden jäädessä kotiin. Nettilinjat olivat koetuksella ja koti joutui taipumaan sen normaalin kodin toiminnon lisäksi opiskelutilaksi ja kuntosaliksi ja joogatiloiksi. Eli toimiva IT-infra on kyllä avain myös jatkossa meille.